bine, la bine video. Tässä kaikilla on lähtenyt perjantai tai viikonloppu kääntiin. Itellä on ihan vaan töitä. Nyt pitäisi varmaan olla kiitollinen, että on vielä työpaikka. Tuossa viimeisimmässä postin yhteenottelussa lähti niin paljon porukkaa pihalle, että on kai onnekas, että mulla vielä on paikka siellä. Tietty, jos jostain ihmeestä mä löytäisin semmosen mielenkiintoisen työpaikan, niin vois ehkä harkita toista työpaikkaa, joko en tekis samalla katduunin tai sit vaihtais kokonaan vaan työpaikkaa. Yksi esimerkki ois, kattelin tos, et baarimikkoja haettais jonkin verran. Ja siinä on vaan yksi ongelma, et sekin asiakaspalvelukoulutus, niin se erikseen vaatii tietty sitten semmoisen baarimestarin koulutuksen, mikä maksaa jotain tonnin luokkaa tai vähän enemmänkin jopa. Ja mulla ei oikein ole semmoisia rahoja nyt vetästä taskusta vaan, vaikka olisi ehkä työpaikka niin kuin sit saatavilla sen jälkeen. Sanoa, että olisi mennyt mitenkään loistavasti. Ne biisit, mitä siellä oli, niin semmosia, mitä mä en ollut oikein laulanut koskaan ennen, vaan korkeintaan kuullut jossain radiossa tai ihan muuten vaan kuullut jossain. Se ei sen takia oikein mennyt kauhean hyvin. Ainoa biisi, mikä meni silleen ihan ok, oli Popedan Matkalla Alabamaan. Ja sekin niinku suuremmaksi osaksi vaan sen takia, kun se oli niin helppo biisi, simppeli, niin siinä ei ehkä mun puutteet laulajana tullut niin pahasti esille kuin muissa kappaleissa. Sitten sen laulamisen lisäksi siellä tuli vähän semmoista pientä käräämää. Me jostain syystä, vaikka tää oli niinku tämmönen metallibaari tai tämmönen, niin kiinnitin jotenkin tosi paljon huomiota siellä.
semmonen yksi jätkä piinas mua koko illan. Kommentoi mun ulkonäköä. En tiedä miksi. Siellä oli jotain nuori poiki, ehkä just reilu 18 V, niin ei jostain syystä olustoon lippua tai jotain. Ja ne sitten konnyttäärin kanssa siinä vähän kiisteli ja loput konnari oli niin mukava, että päästi ne jannut ilmaisiksi. Kun hetkeä aikaisemmin mä olin joutunut juokseen hiki päässä Tampereen keskustaan asti hakee rahaa, että mä pääsin junaan, niin nää kaverit sitten pääs pummilla. Et silleen tavallaan vähän ikävä juttu. Olisin joutunut sit vielä sen junamatkan, kun se juna ei mennyt suoraan Hyvinkäälle, missä mä asun. Olisin joutunut odottaa melkein tunnin vielä riksussa, niin mä soitin kaverille, joka ajaa taksiin, niin hän sit onneksi haki mut sieltä riksusta, niin ei tarvinnut hirveesti venailla siellä. Mulla oli vielä aika kevyet vaatetukset ja oli pakkasen puolella kuitenkin siinä yöllä, niin olisin varmaan jäätynyt siihen asemalle. Mietin niitä noloja tapahtumisia baarissa ja olin vaan makasin sängyssä ja hautasin naaman käsiin ja tyynyin ja mietin vaan silleen, ei vittu mitä tuli taas tehtyä.
ihmistä ilmaille. Ehkä sitten taas joskus puolen vuoden päästä uskaltaa mennä ulos. Sen aikaa täytyy palautua henkisesti tästä kokemuksesta. Se on sentään toi lauluharrastus nykyään, niin se pitää elämän kuitenkin jossain määrin mielekkään, että ehkä tuu niin paljon niitä hetkiä, kun miettis vaan, että mitä vittua tää tekee, kun ei oikein mitään suuntaa elämässä. Sitten tietysti pelit ja shakki, mitä pelaan paljon, niin ne tuottaa vähän semmoista eskapismia myöskin. Musiikki on kiva, mutta se ei ole kyllä semmonen homma, mistä saat instanttina työpaikkaa. Ja kuitenkaan kun en ole mikään ammattilainen, vaan ihan tämmönen harrastelija, niin ei ole niin helppoa. Unelma olisi kanssa niinku päästä lukemaan jotain äänikirjoja tai semmosia työkseen, niin kuin mä olin tehnyt tän videonkin tänne YouTubeen, tai kaksikin. Mä luin Harry Potteria, niin se olisi mun mielestä tosi siistiä. Ja sit kans ehkä jos pääsis niinku ääninäyttelemään jotain piirrettyä tai jotain, niin se olisi tosi hauskaa. Siihenkään ei oo mitään niinku suoraa koulutusta tai mitään, minun olisi niinku, jos kävis koulun, niin pääsis, tai olisi niinku pätevyys niin hommiin. Sekin taitaa olla enimmäkseen semmoista, että suhteilla päästään ja aiemmilla näytöillä sut saatetaan niinku pongata. Ihmiset on lähinnä niinku ilmeisesti ääninäyttelyssä freelancereita, ne ei ole niinku harvemmin kenelläkään on mitään vakituista työsopimusta mihinkään.
joskus, niin silleen on tosi kiitollinen, niin kun, että on näinkin paljon katsojia saanut. Ja subscribereita on yli 900, joka on ihan huikea numero. En olisi ajatellut, että ihmisiä kiinnostaa näin paljon katsoa tämmöstä materiaalia, mikä nyt ei oo ihan sieltä parhaista päästä. Tämmöstä löpinää suurimmaksi osaksi ilman päätä ja ääntä. Seuraavaksi kerraksi, kun